saa kai sanoa, että tässä on koolla kohtalotovereita. Tiesittekö, että minä rakensin melkein yksin kirkon kellotapuli uudestaan se palon jälkeen. Alettiinko kutsua Tapuli Einariksi? Ei. Ja minä se olin, joka perkasin Vesalan paskaa ja nomin käsi ja istutin kalat. Nyt naapurikylissä tullaan sinne taimenta narraamaan. Alettiinko kutsua Lohi Einariksi? Ei. No. Tilasin sitten postimyynnistä huomiota herättämättä hieman vessan lukemista. Lopun ikäni kuljen porno Einarina. Selavi. Mitä meistä muistetaan? Isäs potin rintamalla granaattikauhua. No nieli 2 kiloa voita. Sai keltataudin oireet, pääsi sairaalaan. Siellä iski lavantauti. Paino vajaa 40 kiloa, kun kotiin tuotiin minun pituinen mies. Rasva Anteroksi nimiteltiin kuolemansa saakka. Niin, sitä minä vaan, että ei se tässä valossa mikään ihme ole, jos ketkua, joka panee puolet kylän tytöistä paksuksi, huijaa yksinäisten vanhusten säästörahat, röstää vanhempansa perikato ja karkaa sitten maailmalle elvistelemään. Haukuttaisiin kylällä paskaraunoksi. Ei tunnu missä. Niin en minä sitä epäile. Olet vaan harvinaisen ei-toivottu henkilö näillä nurkilla. Sinuna lähtisi heti. Minustahan pääsee. Annat vain kyydin sillalle. Hetkonen, katso tässä. Täällä lukee, Paakkila nousee autoonsa, kaasuttaa tiehes. Rane ja Arvi jäävät seisomaan keskelle tietä. Saat 10 000, jos hyppäät sillalta. 10 000, jos hyppään sillalta. 15, jos pää edellä. 15 päälle. Kyllä. Niin, vaan minäpä kuulisin. Sehän meillä kaikilla on edessä. Niin. Mutta useimmat ei saa sitä penniäkään. Niin. Joo. Ilmaiseksi hyppivät. Hullut. 15 000 markkaa.